Me nähdään elokuva-ilta vielä tässä näin lähiaikoina, jos siellä elokuva valmistuu. Juontaja tottunut saamaan ohjeet chatilta, mutta nyt on apupyörät poissa. Ottaa auton tosta. Ei se lähti pois, ei tullut. Ottaa auton. Ne lorautti. Ei ota autoa. Vittu! Tässä ei nyt pysty tekemään käytännössä yhtään mitään sitten. 14. No. Ai. Toinen hyppy onnistuneesti kiiteelle maaperälle. Ai vittu. Ai kaksi pääsi painamaan. Kolmoseksi tultiin. Joo hyvä. Ai et jätkät. Nyt täytyy sanoa, että tätä on treenattu. Joori kattelee siellä striimissä. Vittu kun eivät voi mennä keskelle ajoissa. Täällä tullaan se niistä tankate. Joo. Luutti jatkuu jätkät. Arvostan tätä kyllä. Mä oon nyt vähän hukassa täällä sisällä. Mä vedän ilmaa ihan nyt. Voi vittu, niitä on kaksi täällä sisällä vielä! Nyt tulee finissi. Voi. On se siinä. Kiitos. Se on siinä. Ai, älä nyt sano, että sela jäi tohon noin. No, totta kai. Oho, onko sitä keikkaa? 8 minuutin päästä selain lähtee. Voi flassaakin sen. No heitä. Tää on tämmöstä uutta, mitä me ei harjoiteltu. Valois! Ota se! Sen mä lähsin. Ja piste kotiin. 0.25 KD:lla tähän kauteen. Tuuhiot kakkosena. Kuka yllättyi? Minä en. Tiedättekö te mitä tarkoittaa semmonen sanonta, kun pyörii kuin puolukka? Otetaan yksi auto. Me ollaan kaikki samassa, ei tää on hyvä. Hei, me otan viimeisen. Se palaa se auto. Vittu! Nyt on vähän huono tilanne. Ollaan kiinni jossain kyllä salussa. Älä nyt jumalauta jäätää dieseli! Auto edessä! Ei näy ruudussa mitään! Se vaja keltaiselle, mä teen jolo. Joo, Bensa selviä loppu! Santa. Sos! Tipun ihan just. Auto tulee siitä ohi. Vihu vieressä! Päälle vaan. Ottakaa perkele! Puoli. Hyvä. En ehtinyt ampua sitä. En tosta ihan alueella tässä. Mä pystyn liikkuvaksi ton taaksessa. Se on vielä vähemmän alueella. Siinä. Tappo sieltä vaan. Mä ikävä tilanne nyt tässä! Sain sen, helvetin hyvä. Helvetin hyvä. Kolmas sija. Tää oli kyllä vittu, tää oli maksimin. Tiedättekö mitä? Mun povista tää näyttää aivan saatanan pahalta, mikä tässä tapahtuu tässä pelissä. On siinä auto krässätty. On porukka, nyt lähti. Ei tähän! Ei tee kyllä kierrys. Missä helvetissä se on? Mä en näe sitä. Me en näe sitä missä. 2. Insta! Jep. Mä saatan tippua tähän jätkät. Miksi? Samsa ampuu nurkkeesta. Ollaan taas tuolla. Joo, savu. Ei vittu se näki mut. Kohta rupee tulee kuulaa tähän savu. Ei vittu! Ei! Ihan helvetin Kulku. Mä tuon dieselissä. Ei vittu. Miksi mä Ai tein näin? saatana. Onks dieseli vielä hengissä? Siis niinku oikeesti. On. Topsu näkee siinä kivellä tarkkaan. Vitun tärkeä. Yksi siellä. Tärkeä. Tuolla vielä näkyy. Se on kaukana alueella.
Ja se on Ahdistaa. siinä! Hyvä jätkät. Mä menen käymään kusella nyt. Mitä helvettiä? Meillä on matsi menossa, Samsa. terve. Tää mies tietää mitä tekee. Ottakaa plussa, Ai kun Topsu meni eteen, voi. Tossa ilmanen. Hyvä Insta. paroni. Yritetään tästä helvetin On huolista jo. näkee. Tulee jo. Ei. Kolme tulee taloon. Oi. Ei saa. Tää Mulla tulee on kaksi. suoraan. Ei kun hei, pelataan nyt sijoituksesta. Mennään vähän kauemmas. 3 jätkää samassa. Hei, mitä vittua Sori, vein mutantin. Täällä on kuusakse. Oi, voi. Oi, kun monta kertaa siellä yritetään ajaa Topsu. Varsinaisesti ajaa sen. No sen kivellä on todella... Nyt on jätkät tossa tilanne. Mä oon ottanut luutolta 5. Ei jumalauta. Joo. Paljon sulla on? 8. 10 sekkaa. Pitää Saattaa jäädä liikkua, alueeseen. Meidän on liikuttu. Ja jäi. Miten on näin paljon porukkaa hengiä? Sinisestä! Vihu! Nokkasin sen auton kyydistä. Jumalaista tekemistä. Osuttu 2, 3 ulkomaille ihan vitun löytä. Ja sieltä knokki! Minisatto! Plussatkaa. Tärkeä plussi on. Ja sieltä. Tärkee. Mut sekin oli vasta nokki, sieltä saattaa tulla lisää vielä sieltä tiennyt. Tappolaskuri päivitys tässä vähän peli kesken. Et vittu päivitä. Päivitty jo. Vitu hyvä. Puske. Vittu! Hiilaan. Oot viimeinen. Okei. Ei tarvitse niissä. Vittu. Juontaja onkin ensi viikolla sitten penkitettynä. Yläkerrassa. Plässään sinne. 2 plässiä meni. Ei meni. Katso, parvekkeella oli 1. Pääsenkö sisään tästä? Tuu vaan. Pitää katsoa, ettei se hyppää tosta alas. Parvekkeella on 2. Oli huono ryysi multa. Ai, otti mutkin. Mä tuun sinne huoneeseen. Joo, se vaan. Ai se huoneessa oli. Siellä Huoneessa oli. Onko nettiselän pois striimistä? On. Miten ei jäänyt? On nokkasin. Hyvät nokit. Tää tulee 2. Tossa. Tarkka. Ja mursu sieltä tuli vielä. Sen jälkeen voidaan alua syvemmälle. Mulla kävi nyt klassikot. Klassikot. Suota ja klassikot, eli tuolla on 8 minuuttia sitten pelkkää selainta. Roon kaikki. Mereen. Vettä! Ei jumalauta, mulla on joessa! Ei oo totta. No niin. Ja mä tipuin tänne sit oikein kunnolla, mä en pääse ylöskään. Nyt lähdet talosta liikkuu. Jep. Nokkasin! Osuttu keltaisen suunnalle. Voit luottaa Haluatko tuolla punaisen markkerin kiven takana? Ai vittu, blokkasit munaa viimeisen savun. Odotat sä boksilla? Nyt juoksee alas. Osuttu sinne päälle yhteen. Norteistilla boksilla. Punaiselta meni savun taakse oikealle. Joo, siinä on 2 alhaa sitten. Kin takana heti. Sitten vaan katsoo Oma granotiisuutus varjo! Nokattu Nordwestiin. Varo! Ei. Yes. Sieltä! Hyvää tekemistä jätkät. Omankin siihen loppuun. Vittu! Tää on Natu, tää on meidän jinx. Tulee. Toinen. Hyvä taisto. Upeeta. Nyt vaan nostat ja upee. Taisto. Teet jumalan työt. Löysä päällä. Nokissa. Hyvä Natu. lisää. Löysä. Hyvä taisto. Sivut viimeinen, kelta viimeinen. Ai. 9 tiimiä sijoituspisteitä.
Tällä kokoonpanollahan toi selviytyminen oli meidän vahvuus. Toinen tiimi yritti väkisin jotain haastaa. Otetaan nää. Oi perkele Topsu! Taas! Meinas jo lähtee henki. Jotenkin tuntuu, että tänään ei tule yhtä hyvä tulos kuin aiemmilla pelikerroilla. Tee chatti. Siltä se aina tuntuu. Mä oon pinnattuna nyt tähän. Tavallaan kun luuttaa hitaasti, niin ei oo niin nopeasti surmansuussa kuolemassa. Ampuu jo! Mä menen tähän! Joo. Ei vittu! Friendly fire lähti! Ampukaa nyt saatana! Se oli katastrofi. Se oli kyllä, se oli... Tää koko ilta tulee olemaan tällä. Älä laita nyt tällaista. Tarviiks ARKon? Siis et mä voisin ottaa. Tarvii. Mä valitettavasti lähdetään. Sitä mä vaan, et odotetaanko me? Joo, tuu nyt helvettiin sieltä. Kiitos. Tullu auto jumissa vai? Eihän tää oo vittu todellista. Aha! Hei! Pitää siellä. Lopetaan nyt vittu se huutaminen. Tossa. Keltainen, oli aika liki toi. Ai, nyt näkee tänne, nyt on savu nopee! Savu, meille muutenkin näkee varmaan kaikki teidät. Joo. Ei pysty pitää tässä! Purkki meni ovesta läpi. Tässä on ehkä 3 tiimiä, niin saadaan pisteet sieltäkin vielä. Anna ääne. On se saatana mahallaan siinä. Jasna tyhjä. Onko? Oh. Täällä on vihuja. Ei saatana näkynyt. Tulkaa pois, päästäkö te pois? Tulkaa pois, heti, support. Kiitos. Väärä kooli, näitä sattuu. No mä en tavallaan ehkä alitajuntaisesti siksi mennyt sinne. Mitä hei nyt sekoilus, ei tollai! Siinä mene tos, meitähän tulee vastaan. Siellä räjähtelee, perkele, mitä vittua, kuka tää Se on? on vihollinen. No ei oo kukaan heittämässä savuja, kun kaikki on kuollut. Antakaa tilanteen rauhoittua. Mennään nyt helvettiin varoni täältä. Tuu Ei kun tänne. autetaan varjoa. Pari haettiin. Ei voi auttaa enää. Tuu tänne. Tänne talolle nyt. Tuu tänne. Minne vittu sinä menet? Täällä talolla ollaan. Perkelee! En ymmärtänyt sekuntiakaan mitä tapahtuu. Oi. Nyt parotaan meistä kiinni nytte. Joo, ja se on vitu huono tilanne kaikkien kannalta. Nää ovet kiinni tästä ja pysy pois ikkunoista ja puhut hiljaisella äänellä. Mä menen tänne jokin. Missä täällä on joku vessa hiippelee? Mene. Hyvät rollout. Siellä on kuopassa. Oikealla on. Täällä on. Niin on! Pulssi on joku 400. Ihan varmasti kammion värinä. Joku 400. Joo, ei se haittaa. Kato, alueeseen kuoli joku. Paskat jää. Ai otti apua. Hyvä. Saatko finissa? Vittu! Finissassa. En mä jäin jo. Ei oo totta. Tulee muurille. Hyvä. Insta. Lähellä jo. Tässä löi. Mä selviydyn. Tää on huono tilanne. Oh. Ei vittu, ja nyt ampuu täältä sivusta, voi paska! Pääseekö puun taakse? Jumppahyppyjä siinä. Ei. Ai, lorahti. Juontaja on piilottanut chat-ikkunan, ettei provosoidu ja triggeröidy chatista, vaan keskitytään olennaiseen. Tähän seuraava rinki ennen kuin tarvii jäädä. Ei. Ei. On tätä muotoa jonkun verran. No toi näyttää tyhjältä.
Tähänkö sä nyt jätät? Tää vitu! Päätyy se edes sisälle sinne autoon. Sä katsot etelään ja puhut. Niin saa ammut. Tästä tulee vihollisia tulee! Oi vittu. Löysä toinen. Saapsa tässä mun yläpuolelle. Ei vaan. 2 logissa. Sain sen. 2 nokkia siinä. Siellä juoksee joku. Oi paska! Se näki tuo savuihin. Eli kyllä ihan... Mennään se, jörätään sitä tuolla kimppua. Mennään. Mennään suoraan eteenpäin tästä. Haetaan. No tyhjä. Haetaan. Osuttu hyvin. Tuolta näki mut. Vittu mikä on. Ei, ne oli niin hyvin tossa. Hei, Oli aivan 8 1 piste. hyvä. Ei tää on hyvä. Tää on huono. Tää on todella huono. Meillä on rengaspaskana. Ei oo meilläkin. Missä te Tää ootte? pyörii vaan tää auto, me ollaan täällä joessa. Ei No jumala! niin, Ei saatu. Sitten Ei, mennään no, turpaan. mennään Vauhdilla vaan liikkeelle. Miten? Pampumetta. Sinne vaan. Suoraan edestä! Nyt on huono! Vastakaa koskiin. Aja. Ode! Ei vittu, ja voi kun sä olet sinä! Aha. Mukava palata kananmakuun taas. Tuotetaan Folded sieltä mukaan, se voi olla hauska yllätys jossain kohtaa. Juu, se on parempi paikka. Ei enemmän nyt oikealle, sä taas katkaan päin. Oikeelle? Mitä? Katka on Vasemmalle, oikealla, ei voi vasemmalle. mennä enemmän oikeelle. Vittu. Vasemmalle. Hyvä auto, mun nyt ei kyllä kerkeä. Ei vittu! Ei! Tonne! Okei. Tässä on, siinä päällä on vihu. Mulla on 140 itellä ja molemmat aset käyttää. Ei! Puhutte siitä. Pääsikö sitä ohi? Pääsee. Tää saattaa näyttää sillä, että tilanne ei olisi hallussa, mutta... Tää on selviytymispeli. Kaikki, jotka siellä katselee esportsia, niin tämä on voittava. Tää näyttää niin varmasti tyhmältä, mutta mä pyydän kaikilta anteeksi. Mä en tuu ruumisarkussa, mä tuun pois täältä tukkerista. Nyt viimeistään tarvitsisi mennä pihalle. Niin, nyt pitäis mennä ehkä koittaa me pistetä Koska nyt Ainakin saada infoja. Tää näyttää kyllä varmaan tuolla Pappaliigan striimissä aika pahalta, kun jotka... No joo, mut pistetään vähän viihdettä sinne. Ei yllä! Yrittivät tänne niinku blue zonittaa. Ei! Meti sattaa tavulla. Vittu! Ei nää ulos täältä! Ei nää ulos täältä! Ei saatana, niin selvä! Kuka heitti? Insta. Yksi jäljellä! Se on tuolla! Missä? Siinä keltaisella suunnalla. Savussa ehkä. Ja siitä jätkää! Uskotteko vittu kotona? Kaunista! Ai. siis kana on kana, ei siitä mihinkään pääse, mutta on. Kaunista! Ai. Kaunis ei ole se, mitä mä itse käyttäisin tästä. No mut tässä on omat haasteensa! Joo, otetaan. Safe res! Ei. Sori jätkät, teet on myyty. Ei saatana, tää oli farssi. Ei vittu, tää oli huono. Ai, ei mitään hätää. Sairasta. Hei, oikealla. Näkyykö vasemmalla? Vasen puu, puun takana. Ja siitä! Vittu, tuplakanat! Juoksee tossa avonaisella, tossa puulla. Osuttu. Talosta lähti oikealle takas taloille. Alue meni. Tuolla juoksee kaverit, tulee tuolta ihan paniikissa juoksee. Aha! Veitsi melkein palaa. Varokaa heitä naadit. Mikä tää oli? Ei vittu! Tää ikkunasta. Jäi insta. Ja insta tappo. Nice. Sen selässä. Selkä. Insta.
Tuolla juoksee vasemmalle. Ja insta jäi. Ei piirtää! Ja kiitos! Ja vittu siitä! Ja siitä! Oi! Puhjat ottaa 3. kanan tälle illalle. Nyt on... Mitähän on pojat syönyt aamupuurossa? Samsa! Auta perkele! Älä mene sinne, siinä on vihu tiellä! Siinä on vihu! Mitä se tekee? Hyvä Samsa! Mitä vittua se tekee? Onko se safe diesel? En mä tiedä, mut yksi otettiin nyt! Vaimo sanoo tos kun mä lähdin, että tsemppiä peleihin älä oo paska. Tuolla näkyy Joo, morjes. Ikävästi. Ei hyvä. Oi vittu. Joo, ei samaa homma taas. Nyt mä rukoilen korkeimmilta aluevoimilta, että saadaan rinki. Ja saadaan Jamakselle, ai! N-Y-T. Mitä? Ei mä tässä Headshottia peikkaa, mut... Auto tulee kohti, ykkönen kattuu kyydistä. Hyvä. Nyt älä mene jo, jätä mut. Ajaa sinisessä on heikkona. Väärin. Nyt oli lähellä selain accidentti oli lähellä. Nyt oli lähellä selain. 280. Vittu, tässä pelataan nyt jotain Super Mario Brosia. Ei vittu. Swim distance. Ja kärkee. No niin. 8. peliviikko, let's go. Tossa. Aja. Enemmän oikealle. Ei saatana! No kun sieltä tuli aika vitun vastapalloon vihulius. Nyt on huono tilanne. Loppu vähän pandake. Ei Aja. meillä oo mitään Aja. Noin näkee noin viholliset tää Samsa! Älä käske tappaa itseämme! Hei, alue lähtee nyt! Nokkasin siihen puulle. Hei! Äkkiä nosta! Nelosveisi ei pysty nostaa, sori. Kantoa, autoa! Jätkät, älkää jättäkö! No, saat yksi. Lorisee. Eikä lorise. Topsukka nokkas yhden, hyvä. Anna paina nyt! Oi. Ai vittu, kylästä tuli. Onks tää talli? Tuo kasa. No mikä se on? Kakkosen botta ainakin täällä, jos puuttuu vielä kypärä. Mä en tiedä, onks tää varsinaisesti talli täällä. Täällä on kakkosen liivit kanssa, jos puuttuu liivejä. Kakkosen liivin markkeri. Tästä ei tuu nyt kyllä, ei yhtään mitään. Jätkä toi autoparkkeeraus menossa tuolla, ei pysty keskittymään lootin koolaamiseen. Ei tää mene! Vittu, tää ei ole autotalli, nyt se on päätetty. Auto ei mene tänne talliin. Et paineta. Yksi heikko, 2 on kissa. Tuo alueelle tuossa. On kyllä huono tilanne. Ne kiertää nyt monesta suunnasta vaan meidän. Hyvin napsuu. Mutta ei meillä tässä silleen mitään hätääkään tietysti, ettei kannata panikoimaan ruveta. Ei missään nimessä. Joo, täällä Ei vittu paniikki! Ei kuinka se Samsung. Joo. That man is me. No, nyt lähti ase kädestä. Oi jumalauta. Hyvä, jätkät, hyvä. Nyt alkaa tekeminen kuulostaa sellaiselta niinku meidän tekemiset. Mä tipun, mä jään. Tää ei voi jatkuu tälleen. Hyvä tilanne. Älä et sä voi tähän jäädä. Se oli semmonen pötkähdys. 10. En oo kiinni koneessa! Ei nyt on. Mä oon ottanut tästä ehkä auto, tässä on autotalli.
Juu, ei otetakaan. No kissa 1. Hyvä Samsa. Hyvä Samsa. Vesa Topsu ylös. Niin on se on se, joka haki minut. Se on se, mitä mä koolasta kiertäessä sivussa. Okei, tää on huono. Juokseeks Topsu? Mä jäin. Voi. 3 plus Okei, 5, eli 3 plus 5. 9 pistettä. Ihan hyvä keskustelu. 8, 3 plus 5 on 8 Samsa. Siellä ampuu. Vähän autis kuulu. Mitä vittua tässä nyt tapahtuu? Ilmana. Helvetin hyvä. Opeta sitä. Hyvä. Nää pitää tappulaskuri, ottakaa vähän. Heikko! Yksi otettu, yksenä tässä. Ei oo kypäri. Vitsi, ne oli 2 molemmat. Voi. No vene rannasta on kova. Nyt on blokissa. Ammu. Okki, joo. Mä sain. No niin, N-Y-T. Ei. No täytyy mennä. Joo. Menkää, mä oon ihan paikallaan, niin kuka peruttaa? Menkää. Vittu. Onks sulla Samsa savuja? On. Sä voisit tehdä mulle savuseinän kohta, kun mä pääsen kohdalle. Suojele sen aikaa. Mä heitän tuohon, nyt siinä on rannassa savuseinä. Siis yksi savu. Yksi savu. Ulkona. Toinen. Kaksia. Yksi vielä. Vasemmalta. Tuki lisää. Tule jo. Hyvä. 4 viikolla hengen. No et sä nosta. Hei, tuu tän mun kautta. Sitten kun tuu tästä, taattu sitä 3 seinää. Vittu, ei ollut hyvä. Tässä on tämmönen ihme. Osuttu. Yksi on tapettu. Puoli. Autolla Pinnessä viimein. Tässä on. Ai vittu, se oli takana. Mä saatan. Joo, niin menee. Siinä tulee auto. Samsa, sulle toi tyyppi ottaa autoa. Jep. Saitko auton? Miksi sä puhut? Tulkaa auttamaan. Noniin. Miten me voidaan auttaa sua? Onks sulla auto, Samsa? Täällä on nyt vihollinen mulla täällä. Mulako. Ei se oo kyydissä. Anna tunne vittuun tätä kerran luuttia. Ennen kuin katka tulee tuhoon me. Niin siinä meni koko tiimi. Joo. Noniin, nyt on leikitty. Riepoli meni 1 tiimi. Ai perkele, ei siihen. 2 autoa tuossa vasemmalla, 2 autoa vasemmalla. Ammun ne. No en mä vittu uskalla, kun mä oon tappanut omiakin tässä. Vittu, älä ammuta, tää vittu kukaan tässä sekoilee. Mä saatana uskalla ampua, kun... Joo, ei koske sua nää ampumiskeskut. Niin, sitähän minäkin. Hyvä, Arjen. Missä se on? Oi paska, keltaisen merkin ihan ilmasiiv! Täällä on ilmasi, Ei, kun te ottiin. Mahtavaa. Sijoituspiste. Joo, se oli ihan siinä se jäsenyys. Päivänä. 3. sija. Kolmas sija. Te saitte vissiin ton tappajakin. On semmonen fiilis kyllä, että tänään tapahtuu jotain jännää. Lähti se auto se auto sinne. Jaha! Nyt ampuu, mitä vittu, mistä mun näkee edes? Se mun teet tähän. Hei! Pyytyy. Okei. Ja sit on enemmän oikealla kanssa. Varjo on yksi. Mennäänkö? Mennään, sit pakko mennä. Insta.
Mitä vittua? Mistä ampuu selästä niinku? Mut voi. Joo, alue tuli hyvästi. Ja 9. En näe. Se on mulla. Sun luona! Oi vittu! Ei pysty mitään tekemään. Yes. Hei, on jo vieressä! Aja! Okei, nyt on huono tilanne. Finissää. Jumalauta, mitä työtä. Uskomatonta. Hyvä. Väyri. No 2 pistettä. Aja. Aivan sossi. Pysäytä. Vittu kun ampuu lujaa. Mä hiilaan. Ai, mä kuolen. Päästiin. Aja. Tässä ja mä hiilaan tässä. Keltainen. Tässä mitä? Yksi knokki, toinen knokki. Hetkinen, siellä sai muusakki työrauhan, kun Nyota oli lopussa. Hetkinen. Missä on silta? Siinä on siinä sillä. Mennään toiselle puolelle, mennään toiselle sillalle. Tehdään näin. Joo, ei siellä pitäisi olla kyllä ketään. Jep. Paitsi muita, jotka aattelee samalla tavalla kuin me. Me ollaan fiksumpi. Meidän autokoodi nyt. Osumaan paljon. Vaikka tästä tuli sitten. Ampuu jostain, ampuu. Kusaapuja. Jep. Mä koitan heittää. Pysää. No, mä pystyn pysähtyä. Tää vaan bukailla tämä äijä ihan vitusti. Mä tiedän, en pysty nostaa, kun se bukaa niin paljon. Nyt mä oon tässä reunassa. Mun pitäis päästä siihen nyt. Ei suostu tarttuma. Ei oo todellista tämä peli. No niin, nyt. No mene päällä tai sun nyt. Hyvä. Savu olisi ollut kiva. Autosillalla. Nyt on Duke Huntti. Mua osui yksi kutiin, mä kuolen kanssa. Noniin. Joo. On tää surullista. Joo. Ripperiin. Jos olisi tullut Novo-alue, niin olisi voitettu. Ältä kohti ja uutta suole, vanha kuolee. Siellä näkyy. Ringi. Upee nokki, hyvä Natu. Kato, eka tappo sitten. Vittu nakkisella. Vieressä on... Ältä kohti ja uutta suole, vanha kuolee. Siinä mua on Face vitonen. Käy ottaa katto. Kerkee ehkä. Mulla on sininen reppu kyllä. Laske vaan tähän. Nyt laskee kiinni. Nyt. Ei. Ei ehtinyt. Anteeksi. Väärä. Hei, 7 sijoitus. Hei, 7. 2 pistettä. 2 pistettä siitä. Ältä kohti ja uutta suole, vanha kuolee. Mä menen tuohon alle. Ei oo ihan. Hyvä Natu, tärkeä nokki. Hyvää mutkittelua. Nyt on kyllä se. Vähän vaikea alue. Osaat yksi. Koppi on meillä, mä oon kopin takana vähän aikaa. Ja siellä oli liho.
Tää oli hyvä yri. Oho, piensiä vaan. Kiitos mukana eläjille kannustuksesta ja moitteista ja kaikesta siitä välistä. Ollut hauskaa. Hauskaa kuitenkin, vaikka välillä on vituttanut, mutta se kuuluu lajin viehätykseen. Se on moro. Uskomaton kauden loppuhuipennus. Ei me hyödytä mitään siitä, jos me fightataan sinne, kun jos me saadaan knokki, niin... No hyvä mieli, kun veri roiskahtaa. No, mutta kun se saattaa roiskahtaa meidän joukkuelaisesta, niin... Siitäkin voi tulla hyvä mieli. Se ei välttämättä ole hyvä mieli. Tuntee osallistuneensa sotaan. No nyt sä Meille olet... tulee hyvä mieli tämmöisestä. Sama. Jaha. Nurin, Varoni on nurin. Nyt on Paro kolmannen kerran nokissa, niin, hei. On. Varo Topsu siitä. Topsu. Saaks Sampsa Topsu ylös? Vittu jätkät. Nyt on pakko sanoa, että toi. Voi. Voitte, nyt vittu teillä on kuolemiskielto. Varo, ette nyt mene fiidaan. Ei voi mennä! Ehkä voi mennä. Se oli ruohonjuuri. Tuu nyt, ollaan edes kahdestaan. Tulen. Ei vittu Perkele kun loris. Noniin, ota mut ylös ja... Joo, ihan rauha ääne. Voi. Ja se taistelee. No niin. No, hyvä. No, Team Nelossia ja yksi tappo. Onks toi meidän auto tossa toi... Siellä betonien välissä on. Joo. Heti siihen suoja. Tämähän onkin hauska. Rauha. Ei, minä lähden nyt. Nyt alkaa paniikki. Koppi. Tänne ei voi ampua kukaan tänne koppiinsa, kun Sampsa meni. Minä en uskalla olla siellä kopissa. Joo, siis sinne, kyllä. Joo, mä ajattelin, että fokus on sinne, eikä yhtäkkiä 180 astetta toiseen suuntaan. Tosta vihreä talo on nyt. Joo, jätkät, mä tulin takaisin tänne näin, niin tää on helvetisti selkeämpää. Varo, sieltä ylhäältä ampuu sua! Mä tiedän. Ei! Rone! Vittu mikä alue. Kakkonen, me oltiin kakkonen! Oi, kato! Hyvä jätkät. Alue meni. Milialue! No niin, mennään ekana yli sillasta. Mennään heti. No niin, nyt jätkät. Joo, lähdetään oikeesti. Nopea luutti, otetaan nyt vittu ase kuitenkin ja suojat. Ase ja suojat, ja heti kun on joku ase, niin liikkeelle. Voidaanko nyt Sampsa jo liikkua? Voidaan. Hyvä. Nokki, kaksi Loistavaa. nokkia. Joo. Sit vaan painetaan. Nyt on pakko päivittää tappolaskuri. Et jumalauta. Hei, tuolla näkyy vihreä. Puttiin. Vihreä. Vihreä. Okei, eli tässä on 1-1-1. Varokaa! Hei, savuja ampuja. Diiseli. Juu. Sampsa, se vihreä keltainen on samassa suunnassa, siellä on kaksi siellä. Kiitos. Nyt kuuluu vesiääni. Joo, sori, Sampsa piti palauttaa henkiin, järkiin. Lopettaa minut tarkka sininen, siinä ampuu. Ja siitä. Vittu siitä, jätkät! Luopuu kyljestä! Nyt lähtee henki Mä en saa silmiä niihin tonne. Äänet. Vittu, tähän puskee. Ihan vieressä Topsu. Punainen puu. Mitä helvettiä tapahtuu? No kaksi. Jätkät. Tältä tuntuu menestyvän eSports-organisaation pyörittäminen.